hiilidioksidipitoisuus on noussut ennätyslukemiin. Ennätykset paukkuvat vuodesta toiseen. Viime vuonna ilmakehässä oli enemmän hiilidioksidia kuin kertaakaan 800 000 vuoteen. Ilmastotieteellinen arvio on, että jos ihmiskunta ei ala rajoittaa myös kansainväliset tutkijat varoittavat ilmastonmuutoksen nopeasta etenemisestä. Tällä viikolla, kun maailman maat kokoontuivat Bonniin ilmastokokoukseen, niin kuultiin taas uutinen, että se on entistäkin enemmän sekaisin. Ja nyt ilmasto on lämmennyt 1 asteella esiteollisesta ajasta ja 2 astetta on pidetty Tutkijat muistuttavat, että seuraavissa jos ilmastonmuutoksen ei onnistu, maapallon lämpötilan sietäminen avaimella sadetta vuosisadan loppuun mennessä. Tutkijat puhuvat kriittisestä pisteestä tai käännekohdasta, jonka jälkeen ilmastonmuutosta ei voi enää pysäyttää. Me olemme Valkaman Samuli. Mua pyydettiin tekemään Mihin mun roskat menee -dokumentti. Ja tässä dokumentissa me seurataan dassilaisen opiskelijan roskan kulkua. Siitä, kun se heitetään sinne roskapönttöön, niin mitä sille tapahtuu ja mihin se menee ja miten sille lopuksi käy. Tämä on dokumentti siitä, että meidän kaikkien pitäisi kierrättää. Me käydään haastattelemassa Domus Arctican, MHK-kuljetuksen ja Residumin edustajia. Joku saattaa nyt kysyä, että mitä tekemistä tällä on oikein ilmastonmuutoksen kanssa, tällä dokumentilla, tai ilmastoahdistuksen kanssa, että ei tällä ole mitään vaikutusta. Joku voisi kysyä, että miksi mä en tehnyt vaikka hiilijalanjäljestä tai jostain muusta semmoista dokumentti. Mutta nämä roskat ja kierrättäminen on itse asiassa yksi tärkeimpiä asioita ja yksi semmoisia yksittäisiä asioita, millä meistä jokainen voi oikeasti omassa elämässään vaikuttaa siihen, että poksahtaako tämä pallo vai ei. Koska me tarvitaan uskomattomat määrät resursseja siihen, että me saadaan kaivettua maasta kaikki ne raaka-aineet, kaadettua metsää, että saadaan raaka-ainetta uusille esineille ja asioille, mitä meidän vaan täytyy tehdä. Ja se vaikuttaa oikeasti tämän pallon lämpenemiseen ja siihen globaaliin etelään, koska siellä jossakin etelässä niin ihmiset joutuu niitä resursseja sitten kaivamaan ja siitä tulee ihan uskomaton määrä ilmastolle ja tälle maapallolle kuormitusta. Aloitetaan kuitenkin tämä dokumentti tässä vaiheessa. Lähdetään haastattelemaan ensimmäiseksi Domus Arctica-säätiötä, joka tarjoaa Rovaniemellä opiskelijoille kohtuuhintaista asumista. Dassin asukas voi kierrättää polttokelpoisen jätteen lisäksi paperit, metallit ja nyt uusimpana myös muovia 2019 vuoden alusta alkaen. Meillä on keräysastiat kaikilla alueilla. Osalla alueista, isommilla alueilla on 2 astiaa ja nyt tässä uusimmassa kohteessa on syväkeräyssäiliö, johon sopii hieman enemmän sitten jätettä. Muovin keräys on aina 2 viikon välein. Jätekatoksen roskat kerää sitten meidän urakoitsemme MHK-kuljetus ja he toimittavat ne sitten Residumille jatkokäsittelyyn. Muovijäte menee Riihimäelle kierrätettäväksi. Domus Arctica asukastoimikunta on Dassin hallituksen ja Dassin yleisesti toiminnan ja asukkaiden välinen silta. Ja meidän tehtävänä on siis kasvattaa yhteisöllisyyttä siellä ja samaan aikaan myös viedä asukkaiden toivomuksia ja toiveita Dassille ja käsitellä ne siellä. Domus Arcticalla jätteiden kierrätys on hoidettu niinkin hyvin, että tuntuu, että ulkopuolisetkin ihmiset käyttävät meidän kierrätyspisteitä. Se on oikeastaan ihan hyvä asia, jos ihminen jaksaa kierrättää, niin olkoon hyvä vain. Ja nythän meillä on just alkanut muovinkeräys, niin voi melkein sanoa, että meillä on kaikelle kierrätyspisteitä. Niitä tunnutaan käyttävän myös. Asukkaat voivat vaikuttaa Dassi-toimintaan erityisen paljon. Asukastoimikunta on siitä hyvä esimerkki jo, että se Dassi ottaa asukastoimikunnan ideat hyvin vakavasti huomioon. Ensimmäisenäkin hyvänä esimerkkinä on tämä muovinkeräys, joka viime keväänä tuli viestinä ihmiseltä, että muovinkeräys olisi nykyaikaista, kuulostaa hienolta. Me kuultiin se ja oltiin, joo, kuulostaa hyvältä asukastoimikunnassa, mentiin Dassille. Dassi sanoi, kokeillaan, lähdetään tekemään ja siitä ei mennyt oikeastaan kuin 2 viikkoa ja meillä oli firma, joka toi sinne muovinkeräyspisteet ja hoitaa sen muovinkeräyksen tyhjennyksen. Siitä eteenpäin muovia on voinut kierrättää Dassilla ja nyt kun meillä alkaa olla jo vuoden käytön jälkeen tilastoja, niin ilmeisesti sitä käytetään myös hyvä kaikki Dassilla elävät opiskelijat, kierrätys on ilmeisesti kaikkia lähellä. Dassin tavoitteena on siis se, että jokaisella opiskelijalla on mahdollisuus kierrättää kaikki omat jätteensä. Olennaista tässä on kuitenkin se, että jokaisen meistä täytyy nähdä se vaiva, että me kierrätetään. Liian helposti moni skippaa sen
lajittelu ja ajattelee, että kun se on niin kauhean vaikeaa. Mutta DAS näkee aika paljon vaivaa, että se olisi helppoa meille kaikille. Että minäkin tämmöisenä ilmastoahdisteisena ihmisenä, niin turha mun on mennä sinne Twitteriin räyhäämään jollekin Trumpille siitä, että kaikki on pilalla. Jos minä en edes vaivaannu kierrättämään mun omia biojätteitä ja muovia. DASin roskakatoksista ne roskat lähtee sitten MHK Kuljetus Oy mukaan. MHK Kuljetus Oy on rovaniemeläinen vuonna 2003 perustettu kuljetusyritys ja päätoimiala on jätteiden kuljetus ja keräys. Kerätään kaikkia kotitalouksissa syntyvää jätettä, plus sitten mitä on ekopisteillä, rinkiekopisteillä ja napapiiriresidumiekopisteillä, eli lasimetalli, kartonkipahvi, keräyspaperi, polttokelpoinen jäte, biojäte ja kotitalousmuovi. Kerätään kotitalousmuovipakkauksia ja sen kuljettaminen ja kerääminen ei sinänsä eroa yhtään mitenkään. Että samoilla kalustoilla kerätään, mutta eri toimipisteeseen sitten toimitetaan jatkokäsittelyä varten muovipakkaukset. Eli kotitalousmuovin jatkokäsittely Rovaniemellä tapahtuu Encore ympäristöpalvelut tiloissa, mikä on tuolla Betonitiellä Napapiiriresidumin kierrätyspuiston yhteydessä oleva tila. Ja siellä meidän yritys sitten pakkaa sen, tai oikeastaan paalaa pyöräkoneella semmoisen paaleiksi, mistä se sitten jatkokuljetetaan Fortumille Riihimäelle ja siellä sitten menee jatkokäsittelyyn ja kierrätykseen. Aamulla meillä alkaa aamuvuoro kello 6 ja siinä otetaan aamulla pikku röpinät ja kahvit juopastaan hallilla ja siitä sitten jokainen kuski lähtee omille reiteille, kuka mitäkin sattuu keräämään sinä päivänä ja sitten ihan omien menojen tai tuntojen mukaan pitävät tauot siinä päivän aikana ja vesisateellahan se on tympää työtä sitten ja talvella jos oikein paljon yöllä tulee lunta, niin sitten se tietää sitä harmistusta aamulla, että fyysistä työtä aika pitkästi on. Polttokelpoinen jäte, eli entinen sekajätehän toimitetaan Napapiiriresiduumille tuohon Betonitielle ja siitä se kuljetetaan sitten Ouluun jätteenpolttolaitokselle ja siellä se poltetaan sitten energiaksi. Kierrättäkää oikein, laittako vääriä tavaroita vääriin pönttöihin. Että siitä se yleensä tulee sitten, että jos väärä kama menee väärään pönttöön, niin se joutaan sitten laittaa polttoon, eikä mene sen lajittelu sitten perille. Jätteiden kierrättämisessä merkittää yllättävän paljon se, että kuka tällä alalla oikein toimii. Tässäkin on tosi mielenkiintoista se, että Domus Arctican asukkaat on tehneet tällaisen aloitteen, että ne haluaa, että muovia kierrätetään. Sitten Domus Arctica on ollut yhteydessä MHK Kuljetus Oyhyn ja ollut sille, että hei, onnistuuko tämmöinen? Ja MHK on sitten järjestänyt tämän palvelun. Ja loppujen lopuksi se voima on lähtenyt ihmisistä, meistä ja siitä joukosta, joka on päättänyt, että hei, me halutaan, että asia on näin. Ja sen jälkeen firmat parhaan kykynsä mukaan reagoi siihen. Sitten sieltä MHK Oyltä nämä jätteet menee Residum Oylle. Ja Napapiiri Residum Oy onkin semmoinen paikka, mihin käytännössä kaikki rovaniemeläisten jätteet jossakin vaiheessa menee. Tai ainakin ne pyörähtää siellä. Napapiiri Residum on Pellon, Ranoa ja Rovaniemen kuntien omistama jätehuoltoyhtiö. Ja se vastaa jätehuollosta näiden omistajakuntiensa alueella. Ja erityisesti kotitalouksien hyötyjätehuollon järjestämisestä ja vaarallisen jätehuollon järjestämisestä. Sen lisäksi sitten hyötykäyttöön kelpaamattomien materiaalien loppusijoittamisesta. Residum myös vastaa tämmöistä jäteen neuvonnasta ja tiedottamisesta. Oikeastaan Residum toimii suurelta osalta sellaisena keräyspaikkona ja välivarastona, josta nämä jätteet ja erilaiset materiaalit sitten toimitetaan eteenpäin. Tehdäänkö niistä sitten jotakin uutta materiaalia tai sitten poltetaanko energiana tai sitten jollakin tavalla muuten toimitetaan loppusijoitukseen. Eli jos ajatellaan vaikka esimerkiksi biojätettä, niin biojäte käsitellään meidän alueella tuolla Kuusiselän kaatopaikalla kompostoimalla ja sinne sitten loppusijoitetaan jotakin materiaalia, jätteitä, esimerkiksi asbestia. Sinne kaatopaikalle sijoitetaan koko ajan vähemmän ja vähemmän materiaalia. Viime vuonna sinne on mennyt enää 4% kaikesta Residumille tulevasta materiaalista. Eli 41% on viime vuonna pystytty hyödyntämään materiaalina ja 55% on sitten päätynyt poltettavaksi energiaksi. Kierrättämällä tietysti säästetään energiaa ja luonnonvaroja. Se vähentää neitsellisten raaka-aineiden käyttöä. Jos otetaan esimerkiksi vaikka paperi, niin jo olemassa olevasta paperista voidaan valmistaa uusiopaperia, mikä vähentää sen neitsellisen raaka-aineen tarvetta. Eli ei tarvitse niin paljon puita kaataa sen paperin valmistamista varten, kun käytetään jo sitä olemassa olevaa materiaalia sen uuden materiaalin valmistamiseen. Jätteiden kierrättäminen on oikein hyvä ja helppo ekoteko, mutta mun vinkki olisi se, että kiinnitettäisiin huomiota siihen jätteen syntyyn.
Eli paras jäte on aina syntymätön jäte. Ja jos kiinnittää jo huomiota siihen, että jätettä ei ole syntynyt, niin ei myöskään synny sitä materiaalia sinne kierrättämiseen. Eli voisikin kiinnittää huomiota omiin kulutustottumuksiin ja siihen, mitä ostaa ja kuinka paljon. Eli järkevällä kuluttamisella voi vaikuttaa siihen, että sitä jätettä syntyy vähemmän. Ostaa kestävää silloin, kun ostaa sellaisia tuotteita, mitä voi käyttää pitkään, mitä voi huoltaa, mitä voi korjata. Ja sitten jos ei itse enää tarvitse, että voiko sen tuotteen sitten kierrättää, myydä eteenpäin tai onko se sellaista materiaalia, minkä voi sitten laitella kierrätykseen. Pyrkiä välttämään semmoista kertakäyttökulttuuria. Eli kuluttaa kohtuudella ja harkiten, niin opiskelijakin voi siinä samalla säästää rahaa ja ympäristöä ja sillä tavalla vaikuttaa myös ilmastoon. Koko tässä opiskelijan jätteidenhuoltoketjussa Residuum on siis sellainen välietappi. Sinne ne jätteet viedään, siellä ne edelleen lajitellaan ja sieltä ne lähetetään sitten niiden lopullisiin sijoituspaikkoihin. Ne voidaan esimerkiksi polttaa tai sitten ne voidaan viedä kaatopaikalle, mutta mikä parasta, ne voidaan lähettää jonnekin, mistä niistä tehdään sitten uutta raaka-ainetta, jota me voidaan käyttää. Jos siis justiin sun omalta huudilta ei löydy jokaiselle kierrätettävälle materiaalille omaa laatikkoaan, niin viimeistään Residuumin ekokieppiin saa vietyä kaiken. Ja erityisen hyvää tässä on se, että siitä on tehty kuluttajalle ilmasta. Kieppiin voi siis viedä pienet ja isot akut sekä paristot, nestemäiset ja kiinteät öljyjätteet, aerosolipakkaukset, kaikenlaiset maalit ja lakat, kodinkoneet, sähkölaitteet, renkaat vanteella tai ilman, metalliromun, puujätteen, muovipakkauksen, pahvit, lasit sekä muut, valaisimet hehkulampuista halogeeneihin ja myös jääkaappipakastimelle sekä vanhalle tietokoneelle löytyy paikkansa. Käytännössä jos käy niin, että jollekin jätteelle ei ole välittömästi osoitettavissa paikkaa, niin viimeistään pientä maksua vastaan voi jättää lajittelemattomat jätteensä Residuumin huoleksi. Toivottavasti tässä tuli jotakin opittua. Ne jätteet lähtee sieltä roskakatoksesta jätteen keräysfirman mukaan, joka vie ne sitten Residuumille, ja Residuum edelleen lajittelee ne ja lähettää lopulliseen päämääräänsä. Riihimäelle lähtee muovit, Ouluun lähtee poltettavat, ja sitten se vajaa 5%, niin se menee sinne Kuusselän kaatopaikalle. Mitä tästä kaikesta sitten voi oikein oppia noin niin kuin ilmastonmuutoksellisesta näkökulmasta? Me ei voida elää luottaen siihen, että maapallon uumenista löytyy aina vaan enemmän ja enemmän materiaalia, mitä me voidaan käyttää. Uskot siihen ilmastonmuutokseen tai denialisoit sitä ihan 1000%, niin kova fakta on kuitenkin se, että meidän täytyy suunnitella meidän eläminen kestävän kehityksen periaatteella. Ennemmin tai myöhemmin öljy loppuu. Ennemmin tai myöhemmin suurkaupunkien savusumu on niin paksua, että rikkaatkin ihmiset tukehtuu makuuhuoneisiin. Ja ennemmin tai myöhemmin Rovaniemikin on vaan ihan pikkuinen kaupunki suurten kaivosten juurella. Me olen fatalisti. Siis jos me ei eletä ihmisiksi. Se millaisia päätöksiä minä tai sinä tehdään meidän kulutusvalinnoilla, niin se vaikuttaa ihan kaikkeen. Kun sä ostat jonkun uuden asian, niin joku jossakin on joutunut hankkimaan ne resurssit. Ja sitten kun sä heität sen uuden asian roskiin, niin ne resurssit on ikuisiksi ajoiksi menetetty siellä liekeissä. Tätä toistellaan ihan koko ajan, tätä toistellaan ihan joka paikassa. Muista kierrättää, osta kestävää. Mutta ootko sä ajatellut sitä ikinä? Niin kuin oikeasti ajatellut? Koska minä en. Dassilla kierrätys on tehty niin helpoksi, että siihen ei oikeastaan enää voi muuta sanoa kuin, että miksei yrittäisi edes. Hyvästä pahaa, pahasta hyvän kitkemistä. Keskustelusta tulee vaan yhtä intämistä. Oikein vastauksen näet peilistä, jos mistä. Pahalle palkkoja maksetaan kuin pimiänä. Ja hyvät jätkät on aina lähes valle kipiänä. Ei pysähytä auttaa, vaan ennen tuvata hautaan. Vastuun kohdessa se kierretään kaukaa. Ja parhaiten nauraa, jolloin väärät lääkkeet eikä diagnoosia kehtaa kuka sanoo ääneen. Loppuaika varmaan sitten arvailuksi jääneille. Joku tuu ja pistä voimaan jonkun plan B:n. Vissi tätä lähtee ennen kuin jäljellä vaan jäänteet. Kun ennakko näkee kaikki juoneen käänteet. Se tuut, se näet ja sitten se meet. Eikä kellään kiinnosta vittuakaan, että mitä teet. Vaikka maailma ympäri